Tervetuloa TD Gardenin Bostoniin, Massachusetts. Kuka sen haluaa tehdä? Onks se Radulov? On se Radulov! Aiko mä tykkää? Kari Päärynä, Radulov. Tämmösiä niinku vanhoja herrasmiehiä, ketkä just näissä, kato se sanoo, paa mulle tohon noin, moi Tuukka. Hytääkö takas vielä? Hei! Tipsiisin! Ja legendaarinen ykkösettäjä, 4000 live-katsojaa nostaa kädet ilmaan huutaa, että Jalluvaari se on kunkku. Wow. Ai. Pystyn arvosta. Missä jätkät oli maali edes? Ai, nyt Miro. Voi Hyi kauhee, hyi. Nyt jos mä tota maalia nää klipeissä ottelun jälkeen, niin mä oon pettynyt pojat. Vittu mitä keinaa! Yes boys! Let's mennä boys! Ja girls! Jumalauta, se Rolle! Onks se Rolle, joka sieltä on? Jon! Vittu! Se on Rolle! Se on Rolle itse, joka kaivaa kiekkoja ja vie sen kerran vielä alueelle! Ja tuo sen alueelle löytää Pavelski sieltä laidasta ja peli on 6-5! Noniin, nyt sä saat... Mielen muistutuksen! Nous käsi! Tuomari, se oli päähän kohdistunut ja sama kaveri, joka törpi... Katsotaan nyt vielä, oliks siinä mitä? Heitän nyt ulos se, kun... Oi! Varjele! Nyt tuu tänne sieltä! Ei sittenkään! Kyllä! Nimittäin Oleksiallekin on tanssikengät mukana, se on päivänselvä! Oleksiallekin on tanssikengät mukana kyllä! Apua, suojaa. Älä nyt hei, chicken! Mitä? Kato, hyvää yötä! Siinä on teillä oikein iso paha Jamie. Otti meidän pienimmät tukot naamaa. Now they're gonna have to serve 2 minutes. No voi, jestas sentään. Nyt tää alko tää monta, show! Monta. Nyt se alko se show! Aivan sama käsikirjoitus kuin joskus aikoina. No sen on sana totta kai. Kato! Ja samat kaverit kuin viimeks. Sama lopputulos, voi jestä. Kotiin. Ja lapsille ja vanhoille terveisiä. Aivan uskomatonta paskaa. Hyi vittu, mikä syöttö! Näit sä, mikä syöttö mä painoin? Vahinko! Se oli vahinko. Ei. Vitsi, miten mahtava syöttö. Noin. Pienessä tilassa, kun puhutaan sadasosa sekavin reaktiokyvystä. Oi. Mä oikein tiedä, miten tätä nyt kuvailis. Kyllä mä otan hitaan vauhdin. Ei sun tarvitse ottaa. Koita vaan tehdä maali. Älä. Mä tuun oikeesti vastaan. Mä vedän semmoset hylkeet siihen eteen, että sä oot ihmeessä. Oho! Vaude! Vaude! Nyt mä haluun nähdä, mitä chatissa sanotaan. Noniin, sitten nyt tulee koukku. Noi! Oho, ei. Älä! Sä rämpytät siellä kuin joku teini poika run. Yritä edes. No niin, antakaa viekää se nyt pois sieltä, kun tää hei, jää. Peli on ohi vielä. Hei. No niin. Hei. En ollut selälle. Siellä on sekin varmaan telaa. Noi! Oi, kun se rojutti sen radun sieltä takakulmalta. Se tykkää mennä sinne. Se tykkää hakeutua paikkoihin, mistä pystyy tekemään maalin. Se on Radulovin niinku semmonen niinku, minkä takia hän on niin rakastettu pelaaja. Ei.
Nyt saa antaa keppiä, saata. Yy, jumala. Okei, moi! Moi, moi! Huhuhu, äijä meni vanhimpa. Noin! Näittekö te seinän kautta? Pakki hei karkuu sieltä maalin takaa takakulmalle. Kiekko ja Rolle Hintz, kukapa mu... Mä teen pieniä yksinkertaisia asioita. Onks se siellä? Onhan se siellä takakulmalla. Vittu! Hyvä Tuukka. Nyt anna sen kiukun tulla ulos sieltä.